elokuva Inception perustuu ajatukseen, jossa ihmisen mieliin istutetaan ajatuksia. Sellaisia ajatuksia, joita siellä muuten ei ole ja ei ehkä kuuluisikaan olla. Kaikki tietävät tästä elokuvasta yhden hyvin voimakkaan ääniefektin, niin sanotun Inception Braille. Erikoista on, että kyseistä ääntä ei löydy kyseisestä elokuvasta, vaan ainoastaan sen trailereista. Silti ihmisille saattaa syntyä mielikuva siitä, että he muistavat nähneensä elokuvan ja kuuleensa tämän Braam-äänen siinä. Itsekin kuulun näihin ihmisiin. Tämä on harha. Sitä ääniefektiä todellakin on kuultu ainoastaan trailereissa. Toisin sanoen, Braam on itsessään Inception. Mutta toki todellisuuden täytyy imitoida suurta taidetta, ja niinpä myös normaali elämässä saattaa heittää iso pyörä niin paljon, ettei tiedä, mihin se pysähtyy. Ja tällöin voidaan päätyä sellaiseen maailmaan, jota freudilaisesti nimetty Solid Snake aikanaan ennusti. Tarkalleen ottaen voidaan puhua siis Twitteristä. Ja minä tiedän, mitä te ajattelette. Se some, se on vaan täynnä liberaali vokejen sensuuria. Ei siitä tarvitse puhua. Ja tietenkin, kun puhutaan sosiaalisesta mediasta ja propagandasta, niin täytyy muistaa, että on aika paljon erilaisia tällaisia vallitsevia diskursseja, jossa esimerkiksi valitetaan, että sosiaalinen media huonontaa lasten muistia tai kaikkea muuta tällaista, ja tällöin saattaa syntyä sellaisia ajatuksia, että pitää tuomita kokonaisuutena vaikka sosiaalinen media tai internet tai joku muu vastaava paikka. Ja itse lähden kuitenkin siitä, että tietyistä negatiivisista piirteistä huolimatta, ja jopa niin, että jos jollekin konservatiiville se yleinen somevastaisuus saattaa kadota, jos puhutaan Elon Muskista, niin mä näen, että tässä on semmoisia asioita, että käytännössä internet on monipuolinen paikka, ja vaikka Elon Muskista ei tykkäisikään, niin on selvää, että internetistä, kuten Twitteristä, löytyy kaikenlaisia asioita, ja tämä joskus tarkoittaa myös sitä, että sieltä apinakin joskus näyttää viisauksia tai näet jonkun harvinaisen kuvan sinänsä ilmiselvästä tositapahtumasta tai jotain muuta vastaavaa. En siis moiti kategorisesti nettiä jonain paikkana, joka on täynnä pelkästään propaganda. Mutta samanaikaisesti on ihan hyvää tiedostaa, että siellä on myös propagandaa, koska internetissä on kaikkea. Ja tällöin löytyy joitain esimerkkejä siitä, että miten voi käydä, kun mieleen ruvetaan iskostamaan ajatuksia. Luonnollisesti tilanne on erittäin monivivahteinen, ja voitaisiin esimerkiksi ottaa tällaista yleistä somekeskustelua, jossa nousee esiin se, että miten toistoilla ja sanavalinnoilla voidaan tosiaan tehdä tällainen inception, ja se on niin tehokasta, että jopa niissä puheissa, jossa tästä ilmiöstä kerrotaan, niin niihin saattaa liittyä esimerkiksi se, että teoreettisena toimijana tällaisessa esimerkkitapauksessa on nimenomaan tietty taho, josta ei sitten poliittisista syistä pidä, jolloin se viesti kertoo totuuden tietyn näköisestä viestintätavasta ja tahon, joka myös käyttää tätä viestintätapaa, mutta samalla myös tämä viestiä itse käyttää tätä samaa todella metaista Braam. No, mutta toki keinot ovat monet, varsinkin persuilla, ja tässähän on esimerkiksi tämä kassikohu nyt sitten eskaloitunut, ja siihen liittyen on vähän hupaisaa, että tämmöinen lukiolaisen työ, niin nyt se on muuttunut tällaiseksi
persulaiseksi mainokseksi, jota myydään nimenomaan sillä, että nyt ei oteta vastuuta siitä, että joku loukkaantuu, koska tämä on persujen tapa toimia, että he loukkaa ja vika on aina siinä, joka loukkaantuu, eikä siinä, joka loukkaa. Ei sillä ole mitään väliä, mitä sanot, vaan se vika on siinä, jos siitä syntyy jonkinnäköinen reaktio poliittiseen viholliseen. Itse olen nähnyt, että tämä on hauska, koska tämä laukku on designattu todella surkeasti. Ja tässä mä en moiti asiaa, vaan sisältöä ja toteutusta. Ja tässä tietenkin täytyy muistaa, että kun tämä kassi on teinin suunnittelema, niin suhtaudumme tässä. Tämä on enemmän tällainen opetusjuttu. Eli jos meillä on joku tällainen kassi, joka meillä on olalla, niin se on vähän niin kuin lippu tai sinetti tai jokin muu vastaava. Eli ideana on se, että kun siellä on se esine, niin laukku ei ole vain laukku, vaan laukkuja, kun niitä kannetaan olalla, niin niitä katsotaan myös kauempaa. Ja tuossa designissa se teksti on tosi pienellä ja se rasti ei näy kovin pitkälle, jolloin tämä anti-LGBTQ-laukku näyttää kaukaa lähinnä pro-LGBTQ-laukulta. Ja tässä mielessä se laukun kantaminen olalla kantaa 3 metrin päähän eri viestiä kuin mitä kantaja tarkoittaa. This is bad design. Mä en puhu siitä, onko se rumaa. Puhun siitä, että se ei ole funktionaalista. Muut tietysti lähtevät tässäkin näkemään sitten erinäköisiä asioita ja se on ihan mielenkiintoista, että tämmöisiin laukkuvalintoihin ja siihen, että jos myy tämmöistä homovastaista tuotetta, niin miten se ei ole homovastaista, vaan pro-sananvapaus, niin se on ihan mielenkiintoinen asia nostaa esiin ja liittyy aivan varmasti sometoimintaan. Kolmas asia, jonka haluan tässä nostaa esiin, niin on lähteiden käyttämisen ongelmallisuus, tai lähinnä se, että niitä ei tarkisteta. Ja siihen liittyen on ollut ihan hauska, että kassikohuhan lähti semmosesta, että alkujaan puhuttiin, että esitelmässä ei saa tiettyjä asioita sanoa, ja sitten se onkin nyt käytännössä vaan tällaista vastustajan mustamaalaamista ja sitä, että joku ihminen haluaa koulussa osallistumispalkkioita siitä, että hyväksyttävä työ on vaan se, että kirjoittaa paperille jotain. Kun siinä on poliittinen mielipide, niin siinä tuomitaan aina se poliittinen mielipide, eikä toteutusta, kuten bad design siinä laukussa, ja että se laukku nyt ei viestiltään sovi siihen kouluympäristöön ja muuta tällaista. Mutta jos me lähteitä ruvetaan katsomaan, niin tämä Marinin lahjoitetut esineet juttu on ollut aika hupaisa, koska siinä on tavallaan tapahtuma, jossa on ihan täysin persiestä vaan luettu tulkinta, jota siinä ei ollut. Ja sitten siitä on nostettu isoa meteliä, ja tämä on vieläpä semmoinen, että me voidaan sitoa tähän myös muita henkilöitä ja aikaisempia keissejä, ja me ruvetaan yhtäkkiä huomaamaan, että tässä on tavallaan kyseessä se, että Marin on sekä nainen että hänellä on väärä poliittinen suuntaus, ja häntä käsitellään sen mukaisesti tältä pohjalta, ja tämä on vähän tämmöistä surullista viestiä meidän vaaliemme nykytilasta. Mutta tietenkin me saamme tähän ihan hirveitä kierroksia lisää sillä, että muistamme, että monet asiat on globaaleja, ja se, että joku niin sanotusti sosiaaliseen mediaan laittaa propagandaa, niin se ei välttämättä tarkoita valehtelua, vaan siihen voi liittyä sitä, että se iso pyörä pyörii niin kuin hyrrä ja se ei ikinä pysähdy. Ja tässä mielessä on syytä muistaa, että poliittinen vihollinenkin on ihminen. Tämä unohtuu tosi helposti. Mulla oli tässä semmoinen hyvin heikko pieni herääminen. Aamulla oli vaikea herätä, koska yöllä oli pakko olla Twitterissä. Siellä oli sellainen setä kuin Jordan Peterson, olette mahdollisesti kuulleet hänestä. Ja hänellä oli ilmeisesti aika raskas eilinen päivä, ja hänen Twitterinsä täyttyi sekoilusta. Ja näissä sekoiluissa osa voi sanoa, että hän niin sanotusti jakoi asiaa, ja sitten joku on huijari, ja sitten syytetään sitä, joka huijaantuu.
Minä itse asiassa näen, että kyllä nykyaikana suuri osa sometoiminnasta on nimenomaan sitä, että syyllinen on se, joka tarttuu siihen, että Marin olisi muka luvannut jotain armeijan välineitä, vaikka hän on puhunut vasta keskustelusta ja näin edespäin. Eli jos puhutaan vaikka esimerkiksi siitä, että ei enää aineeseen saa totuutta sanoa biologiasta, niin tämmöisiä juttuja pyörittelee, niin täytyy tietää, että kysymys ei edes ollut mistään esitelmästä, vaan koululaukusta ja näin edespäin. Jordan Petersonin lähdekritiikittömyys oli monisärmäistä ja monipuolista. On pakko mainita jo aikaisemminkin tähän heittämäni tämä Shoe on the Head-juttu. Ja sen lisäksi häneltä löytyi semmoinen kuuluisa hyvin omituinen pätkä, jossa hän olettaa, että Kiina on siirtynyt kolmen lapsen politiikkaan ja miehiä sen takia pakko lypsetään, että niiltä otetaan niin sanotusti siemennesteet talteen ja hän jakoi siihen kuvamateriaalia. Ja sen lisäksi hän laittoi teini-ikäisen lapsen rintakehästä kuvan ja jakoi sitä. Tämä tietysti ei koskaan näytä kauhean hyvältä. Ja tässä mielessä on ihan mielenkiintoista huomata, että Jordan Peterson on juuri tässä tuoreesti aikaisemmin esimerkiksi BBC:tä kritisoinut nimenomaan siitä, että siinä on yläosia näytetty. Ja tässä hän tietysti hän halusi kauhistella transprosessin hirveyttä, mutta käytännössä, jos hän itse uskoo, että hän on näyttänyt, että hän on näyttänyt semmoista ihmistä, joka on käynyt se rintojen poistoprosessi, ja hän näkee, että siinä ei tapahdu mitään, että se on ainoastaan vaan sitä, että nyt on silvottu hyvä tyttö. Niin hän on itse jakanut teini-ikäisen tytön rintakehästä kuvia Twitterissä. Onneksi tuolkoon. Hyvin menee hänelle. Ja tästä nousi niin paljon kohuja näistä hänen sekoiluistaan. En lässä lähde edes puuttumaan siitä, että miten hän lähetteli myöskin semmoisia ilmoja tuossa vähän aikaa sitten, missä hän Evian pullossa näki hyvin mystisiä sisältöjä semmoisella luonteella, että toi kuulostaa just semmoiselta, mitä ihmiset lähettää silloin, kun niillä on maniakausi päällä tai niillä on ollut pikkasen liian paljon ganjaa ja ne on vähän nautiskellut sitä ja sitten niillä on semmoinen filosofinen pilvi, niin niiltä tuppaa tulee tommosia materiaaleja. Lupasin, etten mene asiaa, mutta kävin siinä kuitenkin. Ja Codyhan hyvin ilmaski sitten, että Jordan Petersonilla on tässä tämmöinen mielenkiintoinen aikakone, joka saa ironisia ulottuvuuksia. Eli hän poisteli näitä hänen pahimpia mokiaan tuossa aamusta. Ja sitten hän rupesi jakamaan tosiaan tommosia hyvin mielenkiintoisia kuoteja, jotka kyllä nyt ei kauhean hyvin ole sellaisia, että juuri niitä kannattaa juuri tänä aamuna jaoskella. Hän on toki nyt luvannut, että hänellä on suuri ilmoitus YouTubeen tulossa. Mä toivon, että se on sairasloma. Koska tämmöisillä jutuilla on hauskaa nauraa, koska nämä on semmoisia asioita, joihin kriittiset ihmiset ei mene. Eli käytännössä, jos sulle jaetaan materiaalia ja sä jaat sen uskomatta ja sä teet sen jatkuvalla syötöllä, niin se kertoo tavallaan siitä, että sä valitset ensin sen viestin ja vasta sitten sen, että onko se totta. Ja jos sä oot kiinnostunut totuudesta, niin kyllä sä tarkistelet tommosia vähänkin räväkämpiä asioita ja aiheita ennalta. Että jos sä lähdet sekoilemaan, niin kyllä siinä täytyy tavallaan jonkinnäköinen pohja olla sille jakamiselle. Ja silloin tommoset ajatukset, että puhutaan totuutena tommosista jutuista, niin ne on aika vakavia. Mutta samalla mä haluan huomauttaa, että tässä nimenomaan mä oon puhunut näistä pyörivistä hyrristä tahallani, koska ihmiset on siitä hankalia, että kun ihmisen päähän menee jotain juttuja, niin se ei aina pysty tietämään, että elääkö hän todellisessa todellisuudessa vai jossain metatodellisuudessa, jossa aika kulkee eri tavalla kuin meillä muilla maallisilla kuolevaisilla. Ja Inceptionissa tavallaan oli se koko viestikin siinä, että sä et voi tavallaan tietää, ja se on hankala juttu, eli kun sä sekoat, niin se väline hajoaa, millä sä yleensä tarkistat sen, että oletko sinä seonnut. That's problematic. Ja tällöin täytyy muistaa, että jokaisella ihmisellä on mielenterveys, ja kun se menee, niin sit se menee. Ja siinä ei auta mikään korkea älykkyysosamäärä. Eli esimerkiksi Jordan Petersonilla, niin en tiedä, onko hänellä taas uudestaan tullut bensot käyttöön, vai onko tämä jotain muuta hairahtumista. Mutta tässä nyt selvästi paistaa just se, että hän on mennyt siihen hänen päänsä sisäiseen vähän liikaa,
Ja tämä on just kuva siitä, että miten älykäs ihminen, joka pystyy aikaansaamaan paljon tutkimuksia, niin sen mieli voi särkyä ja sen jälkeen se lakkaa tieteen tekemisen ja menee johonkin Daily Wiresiin, koska hänellä on se tutkinto ja menneisyys, jonka pohjalla ponnistaa sinne, mutta hän ei enää ponnista minnekään muualle. Ne ihmiset, joilla ei ole ollut sitä kunniakkaampaa menneisyyttä, ne ei pääse ponnistamaan edes Daily Wireen. Mutta tämä niin kuin kertoo siitä, että kun ihmisellä menee mielenterveys, niin se rupeaa näkemään katedraaleja Evian pulloissa. Ja sitten siinä vaiheessa et välttämättä enää tiedä, että millä tavalla sä herätät ne sieltä unen tasolta seuraavalle. Et on vaan tämmöinen syvä rabbit hole, johon poraudutaan, ja sinne poraudutaan sen takia, että se hyrrä poraa sen, ja se hyrrä ei pysähdy ikinä. Braa!